Hankin kestävän hyvinvoinnin tutkimus- ja kehittämistoiminnassa olemme kiinnostuneita edistämään ja tukemaan ihmisen kokonaisvaltaista hyvinvointia. Kokonaisvaltainen hyvinvointi tarkoittaa myös hyvän työelämän, osallisuuden mahdollisuuksia, aktiivista kansalaisuutta ja kolmannen sektorin järjestötoiminnan mahdollisuuksien kehittämistä. Hyvään kokonaisvaltaiseen hyvinvointiin kuuluu myös sähköisten hyvinvointi- ja ravitsemuspalvelujärjestelmien ja elintarviketutkimuksen tutkimus- ja kehittämistoiminta. Viime vuosina olemme olleet mukana kehittämässä luontolähtöisiä hyvinvointipalveluita, ikäihmisten vapaaehtoistoimintaa ja ikäosaamista sekä terveellisiä ravitsemustottumuksia ja ravitsemusvalintoja tukevaa teknologiaa, älylinjastoa. Juven ja nuorisoalan tutkimus- ja kehittämisyksikkö keskittyy nuorten hyvinvointiin, syrjäytymisen ehkäisemiseen ja osallisuuden mahdollisuuksien vahvistamiseen. Tutkimus- ja kehittämistoiminnassa hyödynnetään sosiaali- ja terveysalan, matkailu- ja ravitsemusalan ja kulttuuri- ja nuorisoalan opettajien ja muun henkilöstön asiantuntemusta ja osaamista. Myös IT ja sähköinen arkistointi ovat mukana kehittämistyössä. Teemme yhteistyötä alueen keskeisten toimijoiden, julkisten palvelujen, tuottajien, kuntien ja sairaanhoitopiirien, mutta myös yksityisten palvelutuottajien, yritysten ja kolmannen sektorin järjestötoimijoiden kanssa. Teemme mielellämme tätä yhteistyötä myös jatkossa.